Kiitoksia kaikille, jotka on paikalla. Kiitoksia Hannele Pokalle, joka on tullut valtioneuvoston puolesta vastaanottamaan tätä adressia. Kokonaisuudessaan tämä kokemus meille kansanliikkeen aktiiveille on ollut todella hämmentävää, voisi sanoa myös erittäin masentava. Meiltä on romuttunut perustavalla tavalla usko monen asiaan, jotka on meidän demokratian kulmakiviä. Yksi on tietenkin tämä oikeusjärjestelmä, että edes siinä vaiheessa, kun tämä salattu uraani tuli esille, niin yksikään viranomainen ei ole nähnyt siinä toiminnassa moitittavaa. Yksikään oikeusviranomainen ei ole ottanut sitä käsittelyyn. Vaikka kansalaiset on tehnyt tutkintapyyntöjä törkeästä petoksesta, mikä minun mielestä on se oikea syytös yhtiölle, joka salasi niin olennaisen asian luvassa. Medialla on myös tehtävänsä. Jos meitä vedätetään vuodesta toiseen, niin kuin Talvivaara on tehnyt, Terrafame jatkaa, niin median tehtävä on purkaa tämä vedätys, avata peli, tehdä sitä tutkivaa journalismia. Minne meiltä on hävinnyt journalismi, joka penkoa asioita? Stop Talvivaara liike lienee niitä ainoita tahoja Suomessa, joka on yrittänyt alusta pitäen seurata ja pysyä kärryillä tässä, ja mä uskon, että yhteistyö kansanliikkeiden ja median välillä olisi aika tähdellistä ja välttämätöntä. No, pitemmittä puhetta Hannele Pokalle annan puheenvuoron ja luovutetaan tämä 65 000 nimeä. Hyvät naiset ja miehet, en nyt kyllä arvannut eilen, kun päätin, että tuun teidän kutsunne saatuani tänne Senaatintorille, että on se valtioneuvoston koko valtionhallinnon edustaja, joka on teitä täällä vastaanottamassa. Tosin eilen kyllä hoksasin, että pääministeri Sipilä on kutsunut kaikki ministerit hiljentymään täksi päiväksi, eli sisäiseen kokoukseen, eikä ne ole nyt kaupungissa. Mutta voin teille kyllä nyt ihan ensiksi vakuuttaa, että tämä adressi menee tuonne Sipilän konttuurin, että se ei jää pelkästään ympäristöministeriön luettavaksi. Kolme pointtia teille. Olette tuonut talven tälle päivälle takaisin Helsinkiin. Kiitoksia siitä, mutta kylmähän täällä kyllä on, joten puheette pitäisi olla vissiin lyhyitä, mutta toivon mukaan isänmaallisia tai edes lyhdykkäitä. Kolme pointtia. Eli jos te olisitte tämän asian kanssa olleet toukokuussa täällä, niin silloin meillä ympäristöministeriössä oli kyllä hyvin niin kuin vahva käsitys, että tämä alasajo alkaa. Silloin, niin kuin muistatte, niin valtioneuvosto käsitteli tätä kaivoksen tilannetta, ja silloin oli tämä vesitilanne kaivosalueella varsin niin kuin huolestuttava, 11 miljoonaa kuutioita, jos oikein muistan, ja jatkuva niin kuin ympäristöriskivaara pelkästään niiden vesien vuoksi, ja tietysti muistakin syistä. Oli ne Vaasan hallinto-oikeuden päätökset, että luvat on määräaikaisia, ja purkuputkikin pitää uudelleen luvittaa siinä aikaa jatkossa niin kuin vettä juoksuttaa, rahasta ei ollut tietoa ja prosessi, eli se varsinainen kaivostoiminta oli ollut pitkään keskeytyksissä. Mutta niin kuin varmaan hyvin muistatte, tämä on nyt vanhan kertausta, niin valtioneuvostohan teki tämmöisen päätöksen, että Terrafame-yhtiö, siis valtionyhtiö, sillä annettiin lupa ylösajaa kaivoksen toiminnetta samanaikaisesti varautua sen lakkauttamiseen, joka piti olla niin kuin selvillä viime vuoden vaihteeseen mennessä. Ja siihen annettiin meidän veronmaksajien rahaa. No nyt te tiedätte, mikä tilanne tällä hetkellä on, eli siellä on nyt hallituksen päätöksellä vielä niin kuin jatkorahaa tullut. Ja jos tämä ensimmäiseen kysymykseen lopettamisesta niin kuin lyhyesti niin kuin kuittaan, että kyllä kaikkien niiden lupien osalta, mitä Terrafame tällä hetkellä hakee tai joutuu hakemaan lupaviranomaisilta, niihin pitää sisältyä myöskin tämä lopettaminen. Koska olemassa on useita epävarmuustekijöitä, jotka voi muuttua. Yksi on se, että toimiiko tämä bioliuotus todella jatkossakin. Tällä hetkellä se on toiminut. Onko tämä vesiasia ja ympäristöasia hallinnassa? Olen kerennyt sanoa, että vesitilanne helpottui, koska sillä on vain vähän 3 miljoonaa kuutioita nyt niissä altaissa. Mutta muut ympäristöasiat, mistä te puhuitte, niin nämä on edelleen olemassa. Kolmas asia on se, että miten nämä lupa-asiat menee. Ja sitten neljäs asia oli tämä kansainvälinen rahoitus, mitä hallitus on edellyttänyt. Mien olisi teinä niin kauhean huolissaan näistä kansainvälisistä rahoittajista, että antaako ne rahaa hukkaan vai ei. Jos
jos nyt on niin katsonut tätä Talvivaara Terrafamin elämää niin tähän asti, varsinkin Talvivaaran aikana, niin kyllä kansainväliset rahoittajat äkkiä kaikkoa, jos bisnes ei kannata. Et siitä en ole niinkään huolissani. Onko meitä viranomaisia huijattu? Se oli teillä toinen kommentti tuossa teidän kirjeessänne. Meillähän on nämä Kainuun ELY-keskuksen tiedot valvojaviranomaisilta, jotka on nyt tullut viikoittain säännöllisesti ympäristöministeriön, että me näemme tämän perusasian, mikä siellä on niin kuin menossa. Olemme olleet erittäin huolissaan tästä Nuasjärven vesitilanteesta ja palkkasimme siihen vielä Sykeen avuksi, GTK:n avuksi tutkimaan, että kerrostuuko se vesi siellä pohjassa, eli meneekö se vesi pilalle. Mutta itse olen kyllä edelleenkin sitä mieltä, että jos tuommoinen purtuputki, mitä tarvitaan myöskin siinä lakkauttamistilanteessa, niin sen paikka ei ole Nuasjärvi, vaan se pitäisi olla isommassa vedessä. Mutta tämä asia, niin kuin tuossa äsken jo puheenvuorossa kerrottiin, niin tulee uudestaan esille, jos yhtiö sitä jatkolupaa hakee. Ei purtuputkea! Niin. Sen lisäksi on se... Ei ainakaan purtuputkea! Purkuputki on tällä hetkellä olemassa ja sen... Käyttöhän on määräaikainen, niin kuin tiedätte. Jos miettii, että ketkä tässä asiassa on niin kuin eniten kärsineet tästä Talvivaara-katastrofista, joka alkoi silloin 2012 erityisesti painaa päälle, niin soittaa te, jotka olette täällä rannansukkaita edustamassa. Kärsijöitä on myöskin ne 50 000 suomalaisen yrittämiseen luottanutta sijoittajaa, jotka menetti rahansa tässä Talvivaarassa. Ja kärsijöitä ollaan ollut me kaikki veronmaksijat, kun en mä aina tiedä, että miten se raha sitten loppujen lopuksi poikii. Eli kyllä tässä paljon epävarmuustekijöitä on, mutta virkamiehenä me tietysti noudatamme hallituksen päätöksiä ja hallitus on halunnut antaa Terrafamelle mahdollisuuden toimia. Ja tämän mukaan me ympäristöhallinnossakin sitten seuraamme tarkkaa tilannetta, että mitä sieltä aiheutuu ja mitä ei. Eli onko se 2 viikkoa vai mitä tällä tilaisuuden avaa ja kertoo tilanne ratkeaa. Mä olen näitä määräaikoja kuullut niin monta kertaa vuoden 2012 jälkeen, että minä koskaan näihin määräaikoihin ole kamalasti uskonut, mutta varmasti jotain ratkaisevaa kuullaan lähiviikkoina, mikä on yrityksen tilanne. Selvää on, että meidän veronmaksajien rahoilla yritys ei voi jatkuvasti toimia. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos, kun olitte paikalla. Jos ajatellaan Talvivaara-historiaa, mikä on nyt 2007 kaivossa ympäristöluvan, niin siitä noin vähän vajaa 10 vuotta tähän, niin koko toimintahistoriansa aikana kaivos ensin Pekka Perän alaisuudessa ja nyt sitten valtion alaisuudessa on tarvinnut ulkopuolista rahoitusta keskimäärin 200 miljoonaa euroa joka vuosi. 200 miljoonaa euroa joka vuosi. Muuten se homma ei olisi pyörinyt. Eli Perän aikana tämän laskun ovat maksaneet velkojat, joita jäi noin 1,5 miljardia. Siinä on joku joukkovelkakirjalaina, siinä on alihankkijoita, siinä on tavarantoimittajia, siinä on muita, jotka jäävät saamatta rahojaan. Ja Terrafamen aikana sen on maksanut meidän veronmaksajat. Tämä tarkoittaa sitä, että kaivoksen historian aikana, jos lasketaan vähän reilusti, 1,000 työntekijää, siinä ei ole liitännäistyöntekijöitä, niin yksi työpaikka on maksanut 200 000 euroa vuodessa. Ja niin tärkeitä kuin ne ovatkin, kun hinta on valtava riski toiminnan jatkuessa luonnon pilaantumisesta, niin meillä ei ole varaa tällaiseen työllistämiseen ihan yksinkertaisesti. Se yhden vuoden tuki, 200 miljoonaa euroa käytettynä muihin hankkeisiin, saisi aikaan moninkertaisen panoksen. Eli näin yksinkertainen matematiikka tässä toimii. Kiitos, että olette tulleet paikalle ja nyt siirtymänä Hannele Pokalle myös kiitoksia, niin lauletaan Nälkämaan laulusta ensimmäinen säkeistö. Mulla on yhdessä sanat. Turpeemme kuiskintaa, jylhien järvien loiskintaa. Meidänpä mainetta mainivat nuo koskien ärjyt ja surkeat suot. Meidänpä vapautta vaarat on nää, meidän on laulua lahtien pää. Meille myös kevätkin keijunsa toi, rastas ja metso täälläkin soi.
Meidänpä vapautta vaarat on nää. Meidän on laulua lahtienpää. Meille myös kevätkin keijun sattoi. Rastas ja metso tälläkin soi.